Kiitos. Nyt aloitetaan. Musaa päälle, joko? Katsotaan mitä se keksii. Parempi. Eli tervetuloa Tampere-taloon! Mikä meininki? Aivan mahtavaa. Eli tervetuloa tähän järjettömän suureen spektaakkeliin, joka kantaa nimeä Cosplay Date. Antaa kuulua, antaa kuulua. Kuinka innoissaan olette? Oh man. Teidän juonteena toimii tietenkin minä Tony Stark, mutta hei, kuka teistä mukaan ei tiennyt kuka mä oon? Mitä hemmettiä? No niin, kerropa mulle, mistä täällä on kyse, kuka sä oot ja mitä sä teet mun lavalla? Mä oon sun juontajaparis. Siis mikä? Juontajapari. Tony Stark. Se meinaa, että sun pitää jakaa jotain. Olen siis Black Cat ja olen täällä sinun juontajaparinasi, jos et siis tajunnut vielä. Niin. Mitä tällainen jakaminen on? Siis, hei, tiedätkö mitä? Mun mielestä tää jakaminen ei nyt kuulosta oikein hyvältä idealta. Sä et edes osaa muista. Ja sitten voi jakaa. Vai että jakaa. Mä en oikeesti. Samaa mieltä. Okei, kiva, teitä on siis vielä yksi ja sä olet. Star-Lord. Kuka? Star-Lord, hei, eikö kukaan katso sitä leffaakaan? Hän on kolmas juontaja, niin hyvä yleisö. Jaaha, eli meitä on sitten 3 kiva sinne, joka tän idean keksi. No niin. Eipä anneta sen vaivata, vaan mitä jos me aloitetaan? Tämä on pystytty parempaankin. Nyt aikaa! Mutta ennen kuin aloitamme, pitäisikö meidän käydä läpi säännöt? Se on ihan hyvä idea, eikös? Joo, eli homma etenee näin. Eli meillä on 4 kierrosta täällä. On heterokierros, shoujo-kierros. Menikö se oikein?
asetettu Shonenai-kierros ja sekakierros. Eli Jokaisella kierroksella me kutsutaan yksi vastaaja, herra tai neiti X, joka tulee tälle puolelle tätä erittäin seksikästä serviä. Kierroksen 3 vastaajaa, herra tai neiti A, B ja C, istuvat servin tällä puolella. Ja tämä sermi on tässä siis siksi, ettei ulkonäkö vaikuta asiaan. Joo, The Voice of Finland. joo, jokaisen kierroksen päätteeksi joko herra tai neiti X niinku nousee tältä penkiltä ja menee sermin toiselle puolelle niinku tunnistamaan juuri valitsemansa deittiehdokkaan. Joten ilman tämän suurempia läpinöitä keneltäkään meistä kolmesta aloitetaan ensimmäinen kierros. Ensimmäisenä meillä on vuorossa neiti X, joka on siis heterokierroksen osallistuja. Ja hän ei ole kuvaillut itseään. Kiva. Mutta hän on siis Disneyn Mulan. Onko Mulan täällä? Näkyykö Mulania? Ei näy Mulania. Voi DJ, sammutatko sen intron, ei soiteta jollekin toiselle. Se ei Kiinoon. Mulania ihan selkeästi lentokoneeseen, Air Chinan lento ei lähtenytkään. Onko siellä siis joku tällainen heteronainen, Joka tunnistaa itsensä ja haluaa tulla tänne. Ja palavasti haluaa rakkautta itselleen. Kuka me pitää Star valitse? Olisiko miten tässä? Mun mielestä toi voisi olla ihan jopa. Tuolla oli eko. En mä tiedä, musta tää on tosi hyvä tässä. Kato, näillä se bikinit. Ei tuu rivi. No nyt tuu! Kato, siellä se tulee bikineissä lavalle. Aplodi, aplodi! No niin, eli haluatko kertoa meille vähän itsestäsi, eli kuka sä oot? Kiva. No, mä oon Shura ja mä olen, demonien tappaja, obviously, mitä muuta. Ja mun mieheni on ihan perseestä, joten mä päätän valita uuden miehen. Aha, okei. Tästähän tuli tosi mielenkiintoista. Niin, se tuli. Hei, siinä on avaruustyyppi. Viet toi tyyppi tonne noin. Ei mitään. Jospa sitten kutsutaan lavalle seuraavaksi meidän ensimmäinen vastaajamme. Jännää. Älä laita sitä lukkoon, että pääse pois. Eli herra A kuvailee itseään sanoin, mitä tähän kuuluu kirjoittaa. Paras kuvaus ikinä. Eli hän on jokeri pelistä kautta sarjasta. Mä en osaa lausua. Arkham Asylum. Mun pitää nyt kysyä, mä voin olla huomaamatta, mutta miksi moinen hymy? Elämä on kohdellut mua hyvin. Okei, toi kuulostaa tosi kivalta. Sä vielä istut tähän silmään hetkeksi. Seuraavana lavalle meillä saapuu herra B, joka kuvailee itsellä sanoilla hyvä kokkaamaan, kaikkiruokainen, urheilullinen, kato mitä aikaisarjasta, Kurokono-basket. Et sä voi vielä valita. Mä en voinut olla huomaa, että sä oot tämmönen vähän pidempi herrasmies. Mun pitää nyt kysyä sulta, että menikö kaikki pituus tähän suuntaan? Arvaa. Jätetään se sille neiti X:lle arvailtavaksi. Tai vähän vähemmän arvailtavaksi. Ja sitten viimeisenä kutsutaan lavalle herra C, joka kuvailee itseään allerginen, vihainen, ärsyntynyt, anger-based brick. Hyvät naiset ja herrat, todellinen emonuori. Anteeksi tosta heitosta, mutta
sun nimi on Anger, niin mä haluaisin kysyä, että onko sitä nimen takana jotain vihanhallintaongelmia vai miksi moinen nimi? Siis nyt oli kyllä niin filosofinen vastaus, että ihan tippoliussi, wow. Wow. No mutta jos me nyt kutsutaan tänne lavalle takaisin Neiti X ja se avaruuspyssysankari. Avaruuspyssysankari? Joo, just sinä, tuo se neiti mukanas. Ja mennään vähän tänne, että se ei niinku näkisi tonne toiselle puolelle. Peitä sen silmiä nyt. Vitsi, yllätys menee heti pieleen. Neiti voi tulla istumaan tuolille. Tai jäädä seisomaan. Hän saa valita. No niin. Sä voisit nyt alkaa esitellä niitä sun kysymyksiä. Sä joudut tähän vähän tälle extemporeen keksiin, mutta ole hyvä. Okei, eli mun ensimmäinen kysymys on, että haittaako, jos mä en ole melkein ikinä kotona, koska mä olen tappamassa demoneita? Herra A vastaa. Haittaako, jos mä en ole ikinä kotona? Mä oon ehmustetussa huoneessa. Siinä on se hyvä puoli, että mut löytää kyllä aina. Herra B. Mä saatan olla reenaamassa silloin. Tai syömässä hamppareita. Eurojuusta. Saattaa olla. No jää. Aina sama. Mua ei haittaa. Kai. Sitten olisi herra C. Siis oikeesti Nobelin rauhanpalkinto tälle miehelle. No niin neiti, seuraavaa kysymystä pukkaa. Osaatko tehdä hyvin ruokaa, joka sopii kaljan kanssa? Ja aloitetaan nyt vastaaminen herra B:stä. Kaljaa! Mutta kuten on sanottu, minä olen hyvä kokkaamaan, joten kyllä pystyn. Ei, Sinä hiljaa siihen! ei vitsi. Joo, eurojuustot, sitä ei kyllä voi koskaan mukaan. Sitten kuullaan herra C:n pitkä vastaus. Tällä kertaa kyllä kysymys meni aivan ohi, koska mielessä oli tappaminen tämmöinen vieruskaverin kohdalla. Toivottavasti kysymyksiä. Teet liikaa Nobelin rauhanpalkintosta. Ei. Katsotaan sitten vaikka herra A. Käyks kalja lepakkopurilaisten kanssa? Toi vain käy. Kolmas kysymys, kiitos. En ole miettinyt enemmän kuin 2 kysymystä, joten... Voidaan keksiä sun puolesta. Ei kyllä minä tässä. Haittaako, jos minä olen se NS-seme sängyssä? Ja siis jos mietitte mitä se me tarkoittaa, se on se, että Tomi. viet sä vai vikiset sä. Ja se joka vie on sit se semeni. Vikisittekö te? Kissa vai hiiri? Herra C. Kuva näkyy, mutta ääntä ei kuulu. En oikein usko. Sitten herra A. Kyllä mä oon tottunut noihin kahleisiin ja pakkopaitoihin, antaa palaa. Ja herra B. Herra B, saisiko vastauksen? Se vastaa, niin se ei tiedä kysymystä. Sänkyhuonissa. Mä oon treenaamassa. Paino hemmetti.
Mä oon niin laiska, että mä istun, mutta sä voit esittää kysymyksen numero 4. Saatteko te yhtään palkkaa, koska mä en ainakaan saa. Joten olisi kiva, jos joku voisi maksaa vuokran. Herra A. No, ei mun tarvitse käydä kuin pankissa, niin kyllä siellä yleensä jotain kouraa jää. Miten se olisi vaikka tässä välissä herra C? Sodasta ei palkkaa saa, mutta tappamisesta saa, jos sitä vaan tekee semmoista työtä. Jotenkin pidän susta. Entäs herra B? No joo, ammattilaiskoripalloilijaksi jos tähtää, niin kyllä siitä ihan mukavasti kaisoo. Otan, oliko sinä saanut? No joo, aivan sama. Varmaan, joo, en tiedä. Joo, eurojuusto. Selvä. Noi euron juustot taitaa olla sit se sun juttus. Joo. Sitten 5. ja viimeinen kysymys. Anna palaa. Onko se teidän mielestä häiritsevää tai like off-putting, jos mä oon naimisissa saatana toisen pojan kanssa? Herra B. Miks minä aina? Saatanan toinen poika. Mä oon aina halunnut tavata saatanan, ei siinä. Se saattaisi antaa mulle semmoista hienosta. Sinä et ole saatana. Mutta ihan jees. Entäs herra A? Siis Toija, mulla on poikia. En tunnusta. Taitaa olla aikamoinen shokki. Ei tiedä mitä tapahtuu makuuhuoneen puolella, mutta sitten sieltä vaan... 9 kuukautta myöhemmin joku tulee kysyä elatusapua. Mitäs näin pitänyt käydä? Herra C. No, enköhän mä oon tavannut sen aika monta kertaa, kun mahdollisesti pelissä tulee kuoleen ja aina mä siellä vaan herään uudestaan ja taistelemaan. Ihan tuttu kaveri. Sepä mukavaa, vanhoja tuttuja. Joo. Sit niinku, varmaan musta tuntuu, että noin niinku joulut vois olla aika mielenkiintoista. No mutta nyt sä oot esittänyt 5 kysymystä ja kuullut jonkun verran vastauksia. Niin, kuka kuulosti kaikkein mielenkiintoisimmalta? No, varmaan C. Lukitsetko tämän vastauksen? Kyllä. Se on valittu, hyvä yleisö. Mutta, jottei tämä olisi meidän meikäkaisille liian helppoa, sekoittukaas pojat ja menkää, vaihtakaa kaverin kanssa paikkaa. Kukaan ei saa istua samalla paikalla, millä ne istuu nytten. Koskee sinuakin. Kaikki vaihtaa paikkaa. Nyt istu. Istu. Hyvä paikka. Hyvä. Tervetuloa tunnistamaan uusi vasta valittu kumppanisi. Kuka on se? Keskimmäinen. Ling, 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 ling. No niin, sinne vaan haluaa se mies kainaloa tai seivästä sillä miakalla kummin vaan. Mutta siis meidän palkintohan oli tarkoitettu Mulanille, mutta ei se mitään, te pääsette tekemään samaa hommaa kuin Mulan, te pääsette kouluttamaan lohikäärmeitä Öystilään, pysyvälle piinon pituuspiirille toimeennappaamaan muutama demonia samalla. Kyllä. No niin, sit pus pois, lentäkää. Te
voitte ottaa vaikka toisenne. Ja kannappaamassa naapurin lohikäärme ja lentäkää sillä. Mene. Ja näin on taas yksi pari saattu yhteen. Jep.